Joo, tässä taas. Tällainen pieni viihdeuutinen. Amazonhan oli ostanut oikeudet Tolkienin maailmaan jossain määrin, nyt kai myös Hobbitista jotain, sinänsä tiettyjä osuuksia. Ja ne oli tehnyt tätä sarjaa Rings of Power sinänsä, että Tolkienin maailman Middle-earthin toinen aikakaus sinänsä, jossa oli tapahtu jonkin verran sinänsä. Mutta kävikin ilmi, että ne oli tehnyt vähän sellaisesta trailerista ja sitä, mitä siinä on, niin voikin olla, että fanit ei ole nyt kovin innostuneita. Ja pitää suoraan sanottuna sitä, että tämä on Tolkienin maailman ja tarinan vääristelyä sinänsä, mitä ne tekee. Että tässä tapauksessa nämä tekijät on ottanut vain alustan käyttöönsä ja sitten omaa ideologiaa ja viestiä pyrkii sitä kautta lähettämään. Sinänsä ei mitään valitettavasti uutta nykyviihdeteollisuudessa, ainakin amerikkalaiselta puolelta. Mutta tässä näkee mielenkiintoisella tavalla, jolla yritykset toimii, jolla ne yrittää saada niin kuin markkinointia ja viestiä hallintaan, että tehdä tätä vahingonhallintaa paremmaksi. Tässähän oli Amazonin oli yrittänyt parantaa siinä, että se poistamalla kommentteja YouTubesta. Joku sanoi, että huomasi, että 20 000 kommenttia oli poistettu tästä Rings of Power-videolta. Eli tällaiset se kuuluisa sanonta, mistä sanottiin, joka sanotaan Tolkienin sanoneen tai muita, että paha ei voi luoda mitään, se voi vain turvella ja vääristää sen, mitä hyvän voimat ovat tehneet. Eli tässä tapauksessa fanit laittaa siitä, että niin, Tolkienin tarina, maailma, henkilöt ja muuta vääristetään ja turmellaan, että se toimii paremmin näiden tämän Amazonin käsikirjoittajien, ohjaajien ja tekijöiden niin kuin, no, omana alustana, jolta ne saa niin kuin, omaa näkemystä eteenpäin. Ja tämähän oli vähän huono juttu maineen kannalta, että miten tätä saadaan niin kuin myytyä eteenpäin, jos kukaan ei tykkää. Tietysti tässähän auttaa, että YouTubestahan poistettiin se dislike-button, ainakin näkyvistä se kyllä löytyy edelleen sovellutuksilla. Ja samalla pyritään hallitsemaan niin kuin kommenttiosastoa sinänsä, mutta tässä tapauksessa taisi olla vähän liikaa, niin ei vielä pystynyt siihen, koska fanit huomassa ja rupesi palauttamaan aikaisempia kommentteja sinänsäkin. Mutta tämä näkyy, tämä kulttuurisodan ja somejättien vaikutus oikeasti. Ne pystyy kehystämään ja muuttamaan näkemystä, niin kuin viihdeteollisuudesta yleensäkin, että millä tavalla tämä kehystetään ja nähdään tämä asia. Jos jotkut kommentit poistetaan, niin no, eikö tämä ole se kuulossa, jos puu kaatuu metsässä ja kukaan ei kuule, niin kaatuko se? Ja tässä tapauksessa Amazonin maine ja tämä Rings of Power -tarina niin ei välttämättä ole niin suosittu fanien keskuudessa ja tavanomainenkin käyttäjä voi ruveta huomaamaan, että mitäs tässä nyt on kommenttiosastossa vähän kummallista, minkä takia tässä on näin paljon tällaisia kommentteja. Pitäisikö mun vähän vilkasta sinänsä? Eli tämä on viihdeteollisuuden ja somejättien hallintayritys jossain määrin. Täytyy sanoa, että sinänsä aika vaikuttavaa. Ne pystyy oikeasti käyttämään paljon resursseja ja aikaa, että ne saisi tämän haltuun. Ja sillä tavalla, ettei kukaan välttämättä huomaisi. Mutta osa käyttäjistä huomaa, koska internet ei unohda kai sinänsä. Se muistaa kaiken, ainakin osa sitä, vaikka sitä pyritään kyllä vaientamaan, vääristämään ja harhaanjohtamaan kaikkein parhaimmilla keinoilla tai huonoimmilla, hyvällä, pahalla ja rumalla. Eli tämä on tämä nykyajan kulttuurisotaa sinänsä, ja no, ainakin on huomattu. Ja rehellisesti sanottuna, en ole nyt kovin innostunut tästä showsta sinänsä, vaikka olen kohtalainen kai Tolkien fani, omistan kirjat ja muita vastaavaa, ja elokuvat ja niin, mitä nyt siitä olikaan. Mutta kai tämä on sinänsä odotettua. Katsotaan kauan Hollywood ja Amazon voi jatkaa tätä. Tietysti Amazonilla on paljon rahaa, niin se voi vaan laittaa tähän, koska sen on tärkeintä saada viestiä eteenpäin. Ei viihdeteollisuutena tuottaa voittoa. Voitto tehdään jollain muilla yrityksillä sinänsä. Tärkeintä on vaan lähettää se viesti eteenpäin. Ja somejätit, YouTube auttaa tässä asiassa tietyllä tavalla, että peitellään näitä kaikenlaisia tekosia ja saadaan hyvä viesti eteenpäin ja pysytään hyvissä väleissä näiden muiden suuryritysten kanssa. Joo, tämä oikeasti suoraan kyberpunkilta näyttää sinänsä. Tässä kaikki. Jatkuu.